kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Aloitetaanpa tämä jakso Torin käytetyllä. Tällä kerralla haemme petoa lampaiden vaatteissa. Autoa, jolla on luonnetta ja asennetta enemmän kuin monella monella muulla. Ja tämän me löysimme. Legendaarisen Mercedes-Benzin V124 luksussedanin reilun 20 vuoden takaa. Haluttu 500e, joka valmistettiin yhteistyössä Porschen kanssa. Jokainen 500e on Porschen käsityönä valmistama. Vaikka mitat ovat hyvin lähellä perus V124, on silti kaikissa mitoissa eroa. Suurin ero on leveydessä, jota on 5,6 senttiä enemmän kuin perusmallissa. Auton moottorina toimii 5 litran V8, jonka huipputeho on 240 kW eli 326 hevosvoimaa. Huippuvääntöä on 480 Nm ja 0-100 tämä hyväkuntoinen legenda ampaisee 6,1 sekunnissa. Huippunopeus on 260 km tunnissa. Juha Korhonen, AutoAK on jo pidemmän aikaa ollut erikoistunut tämmöiseen vanhempaan Mercedes-kalustoon. Minkä takia olet tämmöisen linjan valinnut? No, lähti varmaan ihan käyttöautotarpeesta, että luotettavia, yksinkertaisia, erittäin hyvin tehtyjä autoja, löytyy erikoismalleja, huipputuote, jotenkin vaan ajautui niihin autoihin, koska rupesi pikkuhiljaa tuntemaan ne autot ja niiden ominaisuudet, viat, löytyi korjauspaikat ja kaikki, niin se tuli luontaisesti ja sitten sitä mukaan tuli myös vanhaa asiakaskuntaa, mitkä sitten päivittää välillä vanhojakin autoja uudempiin. En oikeastaan paremmin osaa selittää, mistä se johtuu, mutta johonkin aina ihastuu. Ja toki vanhat amerikkalaiset autot myös on lähellä sydäntä, että laatutuotteet. Että. Niin, eli ilmeisesti tämmöisen vanhemman Mercedeksen myynti on kumminkin kohtuullisen helppoa. Eli... Joo, kyllä. Se on, joo, asiakkaat tietää, mitä he haluaa. Monen haavi on esimerkiksi takana oleva tämä 500e, niin aivan unelma-auto tuossa hintaluokassa 16 900 auto, minkä arvo nousee koko ajan. Ja sitä voi käyttää ihan päivittäiskäytössä, että se hakkaa monen uuden auton vielä ominaisuuden, hiljaisuudellaan, luotettavuudellaan. Monessa paikkaa se on vaan parempi kuin mikään nykyään valmistettu auto. No, minkälaisilla myyntiargumenteilla toivotat ihmisiä tänne tutustumaan tähän 500-aiheen? No, oikeastaan niitä on niin vähän myynnissä, että porukka, ketkä sellaista haaveena pitää, niin kyllä he löytävät tänne kaikkien näin nettiportaalien, nettiautotoriin ja näiden kautta. He ajautuu kyllä, että meillä on muitakin vanhempia Mercedeksiä nytkin tuossa näytillä. Että on ihmisiä, mitkä käy vaan tutustumassa ja katsomassa ja fiilistelemässä, millaisia autoja on tarjolla. Että. Hyvä, kiitoksia. Mä lähden nyt fiilistelemään sitten autolla. Kiitti. Kiitos. Nyt on kyllä, nyt mun täytyy kyllä sanoa, että ehkä niin kuin tähän asti sitten Tori.fin käytettyjen koeajojen todellinen kunkku ja helmi koeajossa. Nimittäin oma niin kuin taksihistoriaa, kun on vielä tässä mukana ja sitten tämä tietää tämän niin kuin Porschen tehtaalla tehty 500e. Nyt on niin sanotusti sellainen niin kuin autodikkarin ja V124 perään ymmärtävän autoihmisen namupäivä oikein isolla äännällä. Oi, että kun on niin hieno toi ääni ihan tälleen matalilla kierroksillakin ja miten upeasti nelilovinen automaatti vaihtaa. Alussakin tuntuu aika napakalta, hyvin toimivalta. Myyjäliikkeen Juha Korhonen kertoi, että tässä on vielä joku suomalainen insinööri on päättänyt sit lähteä parantamaan tätä autoa. Käsittämätöntä sinällänsä, että on Porsche ja Mersun insinöörit ovat tehneet aika hienon alustan tähän autoon. Ja sitten joku on mennyt laittamaan alustasarjan tähän kyseiseen yksilöön. Se on aika käsittämätöntä, mutta onneksi ei nyt ole ihan niin kuin menty vikaa, vaan kyllä tämä aivan upealta tuntuu tämä alusta myös tämän virityksen kanssa ja ohjaus on kyllä niin tarkka ja hieno. Ai että, tää on juhlaa. Kuunnelkaa.
jos ei tuossa uudessa E-sarjan Mercedesessä, joka on ensi viikolla Kaaran koeajossa ysiportaisessa automaisessa hirveästi vaihtoja huomaa, niin eipä tässäkään nyt ihan kauheasti niin kuin vaihtonyksäykset haittaa menoa tai niitä voisi sanoa huomaavansa. Sen verran on kyllä pehmeä tämä automaatin toiminta. Ohjaus on tarkka, alusta on erittäin urheilullinen, napakka. Ja 3500 mittarissa 349490 on nyt tällä hetkellä tarkalleen tuo mittari lukema, niin siitä huolimatta on kyllä todella hyvässä kunnossa. Et ainoastaan tästä istumista kuuluu vähän pientä natinaa, mutta tässäkin verhoilu on aivan täydellisessä kunnossa. Ja kaikki nämä osat täällä auton sisällä on kyllä. Tämä on selvästi ollut sellaisissa perheissä ja sellaisilla käyttäjillä, jotka ovat arvostaneet tätä autoa. Ja hyvä niin, tällainen auto kyllä kaipaa osakseen mahdollisimman lempeä ja hyvää kohtelua, paitsi silloin kun vähän painetaan sitten sopivan tilaisuuden tulla, että kaasua. Tämä moottori kyllä tykkää siitä, että vähän kutitellaan ja annetaan moukkua sopivissa paikoissa. Ja se myös sitten tarvittaessa niin vastaa äärimmäisen iloisesti. Mutta tässä on nyt semmoinen koeajo, että tätä voisi jatkaa vähän pidempään ja ainakin jatkaa. Ja tässä vaiheessa käydään katkolla ja katkon jälkeen sitten luvassa muun muassa uuden mielenkiintoisen Volkswagen Multivanin koeajo. Eli kyseessä on Generation 6. Nähdään pian. Kaikille hyvät kaupat, tori.fi.